Koraniohjelman jakso 52. Keskustelemassa ovat imami Anas Hasaria ja professori Jaakko Hämeenanttila. Voiton suura alkoi siis jo viime kerralla, mutta ehkäpä siitä on vielä jotakin poimimatta, vai kuinka? No siellä ainakin sellainen, mihin mä haluaisinkin huomioida, on se, se, että se on ainoa suura, jossa tuossa 24 esiintyy mekan nimi, eli Mekkaan, tai siis se, se Koranissa esiintyy toinenkin paikan nyt tämä Bakka, suuressa kolme, ja aika usein on katsottu, että Bakka on joko osa Mekasta, tai että se on Mekkasanan sanan variantti, mutta et, jos katsotaan ihan tarkasti, niin Mekka ei esiinny muuta kuin tässä ainoassa kohdassa, ja vastaavasti Kaaba, Kaaban temppeli esiintyy, esiintyy tällä erisnimellä, se esiintyy vain kahdessa jakeessa, jotka ovat vielä kaiken lisäksi, ja vierekkäistä, vain yhdessä ainoassa kohdassa. Ja tämä on aika jännittävä sikäli, että kun nämä tapahtumat sijoittuu sinne Mekan, Medinan, Kaaban tienoille, niin näitä ajankohtaisia paikan nimiä mainitaan kauhean vähän. Aivan myöskin, kuten myöskin ajankohtaisia henkilön nimiä, että Korani on sieltä ongelmallinen teos, että siellä ei niin kuin suoraan sanota, että Mohammed oli sitten siellä Mekassa ja sitten hän lähti sinne ja tänne, vaan se, siinä ei anneta tätä niin paikannimia, henkilön nimiä, detaljitietoja, on se täytyy niin kuin, ymmärtää kyllä myöhemmän tulkintaperinteen varassa, että sitten siellä tulkintaperinteessä aina kerrotaan, mistä puhutaan, mutta se ei ole aina sitten ihan pelkästään Koranin kautta, kautta aivan yksilitteistä. Joo, tosiaan Bekka on mainittu muualla ja se on, se on ymmärtääkseni myös Mekan toinen nimi ja myös on mainittu Tuorassa muistaakseni Beka, The Value of Bekka, joka valitettavasti kun käännetään arviankirjalle, sitten niin käytetään toisella tavalla kuin, eli ei, ei pidetä arvenkelisessä tuorassa se oikealla nimellään vai käännetään joksi muksi. Niin, mutta se on, se on yksi, yksi kohta. Muistan, että tässä puhutaan nimenomaan tästä tilanteesta ennen, ennen sitä sopimuksen allekirjoitusta ja miten äh, profeetta oli tullut muslimien kanssa suorittamaan tätä omra piku, äh, pikupyhinvailusta ja äh, Jumala oli luvannut hänelle unessa, äh, että, että että menette suorittamaan omalla suorittamaan, ja pääsette sinne asti. Ja tämä, tämä aiheutti vähän kinaa, että, että nyt nämä estävät meitä ja tehtiin sopimus, että, että tänä vuonna ei päästä perille, niin sitten tämä profeetan on olivat ihmeessä, että eikö, eikö ollut Jumalan lupaus, että, että pääsemme sinne, niin sitten hänen vastaus oli, oliko lupaus, että pääsette tänä vuonna? Ei ollutkaan. Niin, mutta sitten seuraavana vuonna todella sopimuksen puitteissa ne pääsi ja pääsivät suorittamaan omra. Tämän jakson heti alkaisiksi esiintyy sana sakina, joka tässä suomenkielisessä laitoksessa on painettu kursiivilla. Mitä tämä myöhemminkin tekstissä esiintyvä sana sakina tarkoittaa? Sakina on rauhanomaisuus rauhaa, joka valloittaa heitä. Eli tämä on tämä ikään kuin laskeutuu heidän päälleen tämmöinen rauhanomaisuus, rauhan, rauhan äh, tila, niin, niin että sydämet rauhoittuu, mielet rauhoittuu ja äh, näin ei, ei hätiköitä eikä, eikä, tehdä mitään semmoisia äh, ajattelematonta, vaan... Joo, siis sehän se verbi, joka siinä arabian on taustalla, tarkoittaa olla niin kuin, paikalla, olla, olla rauhallisesti, olla, mm. olla, asua myöskin, tarkoittaa olla, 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 olla asumispaikalla. Mutta sitten siinä on tietysti niin kuin, niin kuin tutkijan näkökulmasta myös vähän toisenlainen tulkinta, nimittäin se liittyy, voidaan liittää myöskin hebrean sanan shahinaa, joka oikeastaan niin kuin voitaisiin ajatella myöskin shekinaa, eli se on hyvin samantyyppinen sana, ja se esiintyy puolestaan vanhassa testamentissa, ja Vanhan testamentin kontekstissa Jumalan shahina on jonkinlainen Jumalan läsnäolo, Eli, eli se on, se on esimerkiksi se, se, mikä siellä, jos jos näitä Indian Jones-elokuvia on katsonut, niin se on se, se, se mikä siellä liiton ark, arkissa sitten, se Jumalan shahinaa, on, on kaikkinensa. Ja ö, tutkijat katsovat, että se on ikään kuin lainasana sieltä, että se on toki, arabissa assosioituu noihin, noihin rauha- ja levon, levon sanoihin, mutta että se olisi niin kuin yhteydessä tähän tuorassa olevaan olevan shahina sanaan mutta sitä on hyvin vaikea tosiaan kääntää yhdellä sanalla, sanan suomeksi. Se on yksi niistä suhteellisen arvoista tapauksista, missä mä olen katsonut parhaaksi niin kuin jättää sinne kommentaarin puolelle sen sanan selittämisen. Ja niin kuin, onko sitä jättää kääntämättä, koska se vaatisi niin pitkiä selittelyitä, että, heti sen taas pitäisi muokkaamaan sitä korain mitä toki en ole halunnut tehdä. Mitä Tooraan tulee, niin tämän voiton suuran aivan viimeisissä jakeissa on mainittu Toora ja sen lisäksi evankeliumi. Oman maallikkotulkintani mukaan tämä on hyvin harminaista Koranissa, että nämä molemmat mainitaan näinkin kiinteässä yhteydessä Koranin teksti. Tämä intertekstuaalisuus on näinkin ilmeistä. Olenko lainkaan oikealla jäljellä? No kyllä, tietysti näin sekä Tooraan että evankeliumiin aika, aika usein kyllä viitataan, mutta voi että tässä se on ehkä hyvin, hyvin niin kuin selkeä se viittaus ja myöskin se, mikä vahvistaa sitä varsinkin evankeliumin suuntaa vahvistaa sitä, sitä, viittausta, on se, että sen esitetään tällainen vertaus, joka, joka on evankeliumissa on hyvinkin yleisiä ja koranissa on paljon harvinaisempia, niin tämä vertaus tuo sen lähemmäksi vielä, jos on ikään kuin raamattuun tuntava tausta, niin, niin tuosta paljon lähemmäksi sitä evankeliumien tekstiä. Mutta se, mikä mä ehkä haluaisin vielä nostaa esille, vaikka se muistaakseni tuossa meidän keskustelujen alkupuolella on joskus noussukin, Nousukin keskustelun alle on tuo, tuo, sana evankeliumi, koska se niin kun joku luki voisi ajatella, että se on niin väärin kirjoitettu, kun se on ensinnäkin yksikössä ja, yksikössä ja sitten vaikka kuulijasta ei kuule, niin mä, mun käännökseni se on isolla kirjaimella, mutta tuo islamilainen evankeliumi on todellakin siis se on yksi kirja, joka on Jeesukselle lähetetty, että se ei ole niin neljä kirjaa, jossa kerrotaan Jeesuksen elämästä, vaan yksi pyhä kirja, joka on lähetetty, lähetetty Jeesukselle ja silloin sen sen kirjan nimi on Evankeliumi, ja se ei todellakaan ole toisten kirjoittama, vaan se on niin kuin Jumalan kirja sitten islamilaisen käsityksen mukaan. Eli joo. Ha. Siirrymme eteenpäin. Seuraavana on Huoneiden suura. Mitä tästä suurasta haluaisitte poimia? Tämä on erikoinen suura muslimien kannalta, koska se liittyy, liittyy paljon etiikkaan ja eettiseen toimintaan. Myös, että tämä on keskeinen tässä suhteessa ja myös tässä on jakeita, jotka puhuvat, millä tavalla korjataan väliä myös muslimien kesken, vaikka pahimmassakin tapauksessa, jos ne keskenään sotivat. Ja tässä Korani ei poista nimikkeen uskova heiltä, vaikka he olivat joutuneet taistelemaan keskenään, niin, niin tässä ja viitataan, että Pyrkimyksenä on saavuttaa tahtoja ja näin se, että molemmat lopettavat vihollisuudet, molemmat joukkueet. Eli kaikkien muiden tehtävä on pyrkiä siihen, että ne lopettavat vihollisuudet. Ja sitten se, joka tekee vääryttä, sitten kaikki ovat sitä vääryttä tekevä vastaan. Niin ehkä jos jos mietitään nyt nyky, nykyaikana ja nykytapahtumia, mikä on, on meillä ollut, niin sitten tässä on kaikkien tehtävä sitten puuttua estämään tämmöisiä vääryyttä. Siinä on tuohon liittyen muutama kohta, jonka, jonka, jonka voisin nostaa erikseen esille. ensinnäkin tuo jakeessa kymmenen korostetaan sitä, että uskovaiset ovat toistensa veljiä. Ja se on ehkä varmasti ollut nimenomaan tuon ajan kielenkäytössä, se on aika vahva termi, kun sukuyhteisö on ollut niin kuin paljon vahvempi kuin mitä se ehkä nyky on. Eli se on aika vahva vaatimus, että se ei ole pelkästään tuommoinen niin kuin kevyt heitto, niin kuin ehkä nykyään, nykyään sukulaisuussuhteilla laitetaan Suomessa paljon vähemmän painoa, vaan se on semmoinen oikein, oikein, se on enemmän sisällä kuin mitä, mitä huomaiskaan. Ja toinen mielenkiintoinen on tietysti jakeessa 14, se kun tehdään ero uskomisen ja alistumisen välillä. Ja alistuhan tietysti tarkoittaa, tai siis verbi arabia, se verbi arabiaksi on aslama, eli, eli se liittyy tuohon ja muslimi, muslimi, sanoihin Eli, eli tämän perusteella monissa islamin tulkinnoissa katsottu, että on niin kaksi eri tasoa, että muslim on niin sellainen, eli muslimi on semmoinen niin standardi, termi, että kaikki, jotka, ovat mus, jotka, tunnustavat Jumalan ja, ja näitä, näitä, rukouksia, paastoja ja niin edelleen, niin ovat muslimeita, mutta sitten katsotaan, että sen yläpuolella on vielä sitten semmoinen aito usko, joka, joka on sitten, sitten ihminen on mu'min, eli, uskova, ja se on vielä niin kuin, että voitaisiin ehkä ajatella, että se karsintaraja ylittyy tässä, tässä alistumismuslimitasolla, ja sitten se ikään kuin tavoite on, on todella niin sellainen sisäistetty usko, joka on sitten, jonka jälkeen ihminen on mu'min, eli, uskova. Tässä on paljon muita etisiä sääntöjä, kuten, että ei tarvitse, ei saa luulla toisen sanoneen jotain, tehneen jotain pahalla tavalla, ei, ei pidä salakuunnella tai, tai katsoa, että mikä, mikä, toinen on tehnyt ja sellaista. Niin, tämä ei ole meidän tehtävä niin tässä elämässä, ei, niin ei pidä tehdä pilkkaa toisista. Ja tämä on ajankohtainen kysymys ollut meillä niin, että pilkan teko, olkoon se henkilökohtainen pilka tai, tai yleistä pilkaa, niin tämä, on, tämä ei ole hyvä asia uskon jälkeen. Sitten jos siirrytään siihen, jo siihen seuraavaan suoraan, niin tietysti kannattaa sitä suuren nimestä jo todeta, että sen helposti, helposti sen, ja niin kuin mäkin, mäkin sen ehkä, ehkä, ehkä niin kuin suosittelen lukemaan kuun suurena, niin toki on hyvä muistaa, että se kuu on siinä arabian konsonantti kaaf, joka meillä transiteroidaan kuu kirjaimella, se on oikeastaan kuu kirjaimen suura, eikä, se sunkaan kuu taivaankappaleen suura. Niin siinä on hyvin semmoinen kuuluisa ja usein siterätty se, että tuo jää 16, jossa korostetaan sitä, että me, eli tavallaan Jumala on, on lähempänä ihmistä kuin hänen, hänen kaulasuonensa, eli katsotaan, että siis Jumala on niin lähellä, ihmistä, Jumala tietää kaiken, mitä ihmistä tapahtuu, ja Jumala on aina myöskin tietyllä tavalla läsnä. Eli toisaalta islamin jumalakuvahan on äärimmäisen transkendentti, että ihminen ei koskaan voi koskettaa Jumalaa tai nähdä Jumalaa tai kuulla suoraan Jumalan ääntä. Mutta saman aika Jumala paradoksaalisesti on sitten niin lähellä ihmistä, että se on aina siinä sekä tarvittaessa siinä, että myöskin sitten ikään kuin, ikään kuin, niin kuin tietoinen siitä, mitä ihminen tekee. Tähän on todellakin islamissa kirjallisuudessa niin kuin kerta toisen selkeä viitattu tähän nimenomaiseen jakeeseen. Ja tässä on myös tuomiopäivän kuvauksia, miten, miten, jokainen ihminen, jokainen henki, eli tarkoittaa ihminen sekä sielu että, että ruumis, niin tulee mukanaan todistaja ja viejä. Eli enkeli, joka, joka vie sinne tuomion kohdalle ja sitten todistaja mukanaan, joka on se kirja. Ja sitten tästä yritystä helvettikuvauksesta on vielä sellainen aika poikkeuksellinen ja, ja, vahva kielikuva, kun siinä helvetti on personifioitu, että siinä kysytään helvetiltä, että mahtuuko lisää vielä, että joko, mm. joko täynnä ja, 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 helvetti on päivästä sitä meitä, että lisää, lisää, vain. Ja sitä ei varmasti ole tarkoitettu niinkään kirjaimellisesti ajateltavaksi, vaan juuri sillä tavalla, että se osoittaa sen, sen että, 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 että niin kuin, tai siis se konkretisoi sen helvetin uhan niille, jotka tekevät syntejä, se, Sieltä ei pidä laskea, että on aikaisemmissa sukupolvissa niin monta synnintekijää, että eiköhän se helvetti, kaikki paikat on täynnä, että nyt voi ruveta huolettomasti tekemään syntiä. Perimä, perimä tiedossa on, että, että sekä paratiisissa että tulissa on riittävä tila kaikille, koko, koko ihmiskunnalle ja kaikille rangaistaville, tai ka koko ihmiskunnalle ja kaikille ö, myös palkitseville. Ja sen takia, ö, kun, kun puhutaan ö, uskovat sitten paratiisissa kiittävät että olemme saaneet maan perinnöksi, niin ne perivät niitä, jotka, jo, joilta joutuivat tuleen. Niin, mutta meillä, heillä olisi ollut tilaa sielläkin. Ja tämä sama, samakin tulessa. Sitten, sitten, anteeksi. Niin, jos vielä mennään ja. sitten siihen tämän, tämän, jakson viimeiseen suuraan, eli siihen pölyä nostettavien suuraan, niin siinä ruvetaan tulemaan monia loppupään suuria aloittaviin vannomis formuloihin kautta sen ja sen. Ja ne on aika semmoisia, ne on hyvin vaikeita tulkittavia, vaikeita ymmärrettäviä ja vaikeasti käännettäviä. Niistä käännöksistä ei oikein voi päätellä sitä osaamatta alkutekstiä, että mitkä kaikki tulkinnat ovat mahdollisia. Joo, nämä, nämä vannomiset aina pyrkii pyrki kiinnittämään huomiota siihen, mitä tulee niiden jälkeen. Ja tässä, tässä tulee ensimmäisenä, että lupaus on, mitä teille luvataan, on totta ja tuomiopäivä tapahtuu. Tämä on se. Sitten toinen, toinen vannuminen tapahtuu, kun äh, sitten että äh, elantonne on jo määrätty taivassa, niin se on määrätty, että, että te saatte elannoksenne tässä elämässä niin paljon ja niin paljon, että, ei tarvitse surra äh, sen enempää. Ei tarvitse, ja, niin, ja, Jumala vannoo sen jälkeen, että tämä on totta. <laughs> niin, että älkää varastako, älkää tehkö mitään, mitään sellaista, mitään, koska se on, te saatte sen elannon, mikä teille on luvattu. Ja niin edelleen. Eli tämä on esimerkki, esimerkki näistä. Kiitoksia. Kuuntelemme päivän luenna. Jumala on mieltynyt uskoviin, jotka tekivät hänen kanssaan sopimuksen puun alla, sillä hän tietää, mitä heidän mielessään on. Hän lähetti heille sakinan ja palkitsi heidät jo lähellä odottavalla voitolla ja runsaalla saalilla, jonka he saavat. Jumala on mahtava viisas. Jumala lupasi teille runsaan saaliin ja nyt hän on kiirehtinyt täyttämään tämän lupauksen. Hän on suojellut teitä vihollisiltanne, jotta te olisitte esikuvana uskoville, ja jotta hän johdattaisi teitä oikealle tielle. Sen toisenkin, johon te ette pystyneet, Jumala pitää vallassaan, sillä hän on kaikkivaltias. Jos uskottomat olisivat ryhtyneet kanssanne taisteluun, he olisivat kääntyneet pakoon eivätkä olisi enää löytäneet suojelijaa tai auttajaa. Tämä on ollut Jumalan tapa jo aiemminkin, eikä Jumalan tapaa voi muuttaa. Hän on se, joka suojeli teitä toisiltanne Mekanlaaksossa sen jälkeen, kun oli päästänyt teidät voitolle vihollisistanne. Jumalan näkee, mitä te teette. Vihollisenne ovat niitä, jotka eivät usko, vaan estävät teitä pääsemästä suojeltuun temppeliin ja estävät matkaan lähetettyjä uhrieläimiä pääsemästä teuraspaikalleen ellei olisi ollut pelkoa siitä, että te olisitte surmanneet uskovia miehiä ja naisia, joita te ette tunne, ja joiden surmaamisesta olisi aiheutunut teille synti, teidän sitä tietämättännekin, olisi käynyt toisin. Näin kävi, jotta Jumala veisi armoonsa, kenet tahtoo. Jos uskottomat olisivat olleet erillään, olisimme antaneet heille tuskallisen rangaistuksen. Uskottomat asettivat sydämeensä raivon, pakanuuden ajan raivon, mutta Jumala lähetti sakinansa lähettiläälle ja uskoville ja sai heidät turvautumaan hurskauden sanaan, vaikka heillä olisi ollut suurempi oikeus ja vaikka he olivat kaupungin asukkaita. Jumala on kaikki tietävä. Jumala on tehnyt todeksi lähettiläänsä unen siitä, että te pääsette suojeltuun temppeliin rauhassa, jos Jumala niin tahtoo, pää ja parta leikattuna, ja ettei teidän tarvitse pelätä. Hän tietää sellaista, mitä te ette tiedä, ja hän antaa voiton odottaa lähellä. Hän on lähettänyt lähettiläänsä tuomaan johdatuksen ja toden uskonnon, jotta hän saisi sen voittamaan kaikki muut uskonnot. Jumala on riittävä todistaja. Muhammad on Jumalan lähettiläs, ja ne, jotka seuraavat häntä, ovat ankaria uskottomille, mutta armeliaita toisilleen näet heidän kumartuvan ja polvistuvan Jumalan suosiota ja mieltymystä tavoitellen. Rukouksen jälki heidän kasvoissaan on heidän merkkinsä. Tällainen on heidän vertauskuvansa Toorassa. Evankeliumissa heidän vertauskuvansa on. He ovat kuin pelto, josta Jumala nostaa esiin versoja ja vahvistaa niitä, kunnes ne ovat kasvaneet vankoiksi ja seisovat suorina vartensa varassa kylväjän ilona. Jumala esittää tämän vertauksen vihastuttaakseen uskottomia. Jumala on luvannut anteeksiannon ja suuren palkan niille, jotka uskovat ja tekevät hyviä töitä. 49. Huoneiden suura Jumalan armeliaan armahtajan nimeen. Uskovaiset. Älkää olko röyhkeitä Jumalan ja hänen lähettiläänsä edessä, vaan pelätkää Jumalaa, sillä hän on kuuleva, tietävä. Uskovaiset, älkää korottako ääntänne yli profeetan äänen, älkääkä puhuko hänelle karkealla äänellä niin kuin puhutte toisellenne, etteivät teidän tekonne menisi hukkaan teidän tietämättänne. Niiden sydäntä, jotka hiljentävät ääntään Jumalan lähettilään luona, on Jumala koetellut hurskauden tähden heitä odottaa anteeksianto ja suuri palkka. Useimmat niistä, jotka huutavat sinulle ulkoa, ovat tietämättömiä. Heidän olisi parempi odottaa kärsivällisesti, kunnes tulet ulos heidän luokseen. Jumala on anteeksiantava, armelias. Uskovaiset, jos joku syntinen tulee kertomaan teille juorun, ottakaa siitä tarkka selko, ette te loukkaisi tietämättömyyksissänne ketään, ettekä joutuisi katumaan tekojanne. Tietäkää, että teidän keskuudessanne on Jumalan lähettiläs, ja jos hän noudattaisi teidän mieltänne monissa asioissa, teille kävisi huonosti. Jumala on kuitenkin tehnyt uskon teille rakkaaksi ja kaunistanut sen teidän sydämessänne ja tehnyt epäuskon, synnin ja tottelemattomuuden inhottavaksi teidän mielessänne. Jotka ovat tällaisia, kulkevat oikealla tiellä Jumalan armosta ja suosiosta. Hän on tietävä, viisas. Jos kaksi uskovaa joukkoa riitelee keskenään. Sovittakaa heidän riitansa, mutta jos toinen tekee vääryyttä toiselle, taistelkaa väärin tehnyttä vastaan, kunnes se jälleen tottelee Jumalaa. Jos se tekee näin, sovittakaa heidän riitansa tasapuolisesti ja oikeudenmukaisesti, sillä Jumala rakastaa oikeudenmukaisuutta. Uskovat ovat toistensa veljiä. Sovittakaa siis kahden veljen riita ja pelätkää Jumalaa, jotta teitä armahdettaisiin. Uskovaiset älköön yksi heimo pilkatko toista, sillä voihan olla, että pilkattu on toista parempi. Samoin älkööt naiset pilkatko toisiaan, sillä voihan olla, että pilkattu on toista parempi. Älkää panetelko toisianne, älkääkä käyttäkö toisistanne pilkkanimiä. Onhan synti huono nimitys uskon jälkeen. Ne, jotka eivät kadu, ovat tosiaan pahantekijöitä. Uskovaiset, välttäkää luulemasta liikaa, sillä monet luulot ovat syntiä. Älkää vakoilko, älkääkä panetelko toisianne. Haluaisiko joku teistä syödä kuolleen veljensä lihaa? Sitä hän te vasta inhoaisittekin. Pelätkää siis Jumalaa, hän on laupias, armelias. Ihmiset, me olemme luoneet teidät mieheksi ja naiseksi ja tehneet teistä kansoja ja heimoja, jotta te tuntisitte kuuluvanne yhteen. Jumalan luona jalosukuisin teistä on se, joka on hurskain. Jumala on tietävä, tuntava. Beduinit sanovat uskovansa. Sano, ette te vielä usko. Sanokaa sen sijaan, me alistumme. Usko ei vielä ole tunkeutunut sydämeenne. Jos tottelette Jumalaa ja hänen lähettilästään, hän ei anna teidän tekojenne jäädä palkkiotta. Jumala on anteeksi antava, Armelias. Uskovia ovat ne, jotka uskovat Jumalaan ja hänen lähettilääseensä, eivätkä epäile, vaan kamppailevat omaisuudellaan ja hengellään Jumalan tiellä. He ovat vilpittömiä. Sano, tekö kerrotte Jumalalle uskostanne, vaikka hän tietää kaiken, mitä on taivaassa ja maassa? Jumala on kaikki tietävä. He katsovat tekevänsä sinulle palveluksen alistuessaan. Sano älkää kuvitelko tekevänne minulle palvelusta alistuessanne. Jumala tekee teille palveluksen johdattaessaan teidät uskoon, jos tosiaan olette vilpittömiä. Jumala tietää taivaan ja maan salaisuudet ja näkee, mitä te teette. 50. Kuun suura. Jumalan armeliaan armahtajan nimeen. Kuu. Kautta jalon korraanin. Ihmiset ihmettelevät sitä, että heille on tullut varoittaja heidän omasta joukostaan, ja uskottomat sanovat: Tämäpä ihmeellistä. Herätettäisiinkö meidät henkiin, kun olemme kuolleet ja muuttuneet maaksi? Se vasta olisi kaukaa palaamista. Kyllä me tiedämme, mitä maa heistä nielee, ja tarkoin varjeltu kirja on meidän luonamme. He kielsivät totuuden, kun se oli tullut heille, ja ovat nyt hämmentyneitä. Eivätkö he ole katsoneet taivasta yllään ja nähneet, kuinka olemme rakentaneet ja koristaneet sen, eikä siinä ole säröjä? Maan me olemme levittäneet ja panneet siihen vuoria ja kasvattaneet siihen erilaisia ihania kasveja todisteeksi ja varoitukseksi kaikille katuvaisille palvelijoille. Me olemme lähettäneet taivaasta siunatun sateen ja kasvattaneet sen voimalla puutarhoja, viljasatoja ja korkeita palmuja taatelikimppuineen ruuaksi ihmisille. Me olemme virvoittaneet sateen avulla Martaan maan. Samoin te nousette haudoistanne. Noan kansa. Rassin väki ja tamudilaiset kielsivät ennen heitä, samoin kuin Aad, Faaro ja Lotin toveritkin, Aikan väki ja tubain kansa. Jokainen näistä kielsi lähettiläänsä, mutta uhkaukseni kävi toteen. Väsyimmekö me muka ensimmäisestä luomisesta? Ei, he vain epäilevät uutta luomista. Olemmehan me luoneet ihmisen ja tiedämme mitä hänen sielunsa hänelle kuiskuttelee. Me olemme häntä lähempänä kuin hänen kaulasuonensa. Kun kaksi kohtaa on oikealla vartija ja toinen vasemmalla ja kun ihminen sanoo sanankin hänen luonaan on valpas vartija. Kuoleman huuma tuo totuuden. Tässä on nyt se mitä olet vältellyt. Pasuunaan puhalletaan luvattu päivä on koittanut jokainen sielu saapuu mukanaan ajaja ja todistaja tästä sinä et piitannut mutta nyt olemme ottaneet verhon pois silmiltäsi ja tänään voit nähdä kirkkaasti hänen toverinsa sanoo tässä on todistukseni Syöskää helvettiin kaikki röyhkeät kieltäjät, jotka pitivät itsellään omaisuutensa, rikkoivat, loivat epäilyjä ja asettivat toisen jumalan jumalan rinnalle. Syöskää hänet ankaraan rangaistukseen. Hänen toverinsa sanoo, Herramme, en minä johtanut häntä harhaan, vaan hän itse oli eksynyt kauas. Jumala vastaa, älkää kiistelkö edessäni. Olenhan minä lähettänyt teille jo aikaisemmin uhkaukseni. Ei sanoja voi enää muuttaa edessäni, enkä minä tee vääryyttä palvelijoilleni. Me kysymme helvetiltä, oletko jo täynnä? Se vastaa, vieläkö olisi lisää? Paratiisi tuodaan hurskaiden luo. Kas tässä se, mitä on luvattu niille, jotka katuvat ja pitävät varansa, pelkäävät armollista salassakin ja tulevat katuvaisin mielin käykää sisään rauhassa. Tämä on ikuisuuden alku. He saavat siellä mitä haluavat, ja meillä on vielä lisääkin. Kuinka monia heitä voimakkaampia sukupolvia olemmekaan hävittäneet ennen heitä? Nämä kiertelivät maassa, olisiko jossakin pakopaikka? Siinä on varoitus niille, joilla on sydän ja jotka ovat läsnä ja kuuntelevat. Me olemme kuudessa päivässä luoneet taivaan ja maan ja kaiken, mitä niiden välissä on, eikä väsymys meitä koetellut. Kestä kärsivällisesti heidän puheensa ja ylistä Herrasi kunniaa ennen auringon nousua ja ennen sen laskua, ja yölläkin ylistä häntä ja vielä kumarrettuasi. Kuuntele silloin, kun huutavan ääni kuuluu läheltä, ja kun ihmiset tosiaan kuulevat huudon. Silloin on nousemisen päivä. Me herätämme henkiin ja me annamme kuolla. Meidän luoksemme kaikkien on tultava. Silloin maa halkeaa ja herjentävät esiin. Tämä kokoaminen on helppoa meille. Me tiedämme parhaiten, mitä he sanovat. Ei sinulla ole valtaa heihin. Varoita tällä koraanilla niitä, jotka pelkäävät uhkaustani. 51. Pölyä nostattavien suuraa. Jumalan armeliaan armahtajan nimeen. Kautta pölyä nostattavien, taakkaa kantavien, vaivatta juoksevien ja asian säätävien. Se, millä teitä uhataan, on totuus ja tuomio lankeaa aikanaan. Kautta taivaan tähtivyön te puhutte ristiriitaisesti. Kylläpä toiset ovat nurinkurisia. Kirottuja olkoot arvailijat, jotka elävät piittaamattomina kurimuksessaan. He kysyvät, milloin on tuomion päivä. Silloin, kun he joutuvat tuleen koeteltaviksi. Maistakaa nyt tätä koettelemusta, jota te kiirehditte. Hurskaat ovat puutarhassa lähteiden partaalla ja ottavat vastaan, mitä heidän herransa heille antaa. Tekivät hän he hyvää ennen tätä, nukkuivat vain hetken yössä ja anoivat aamuisin anteeksi. Heidän omaisuudestaan osa kuului pyytäjille ja osattomille. Maan päällä on monia merkkejä niille, jotka ovat varmoja uskossaan, samoin kuin teissä itsessännekin. Ettekö te näe? Taivaasta te saatte ruokanne ja sen mitä teille on luvattu. Kautta taivaan ja maan herran. Tämä on yhtä totta kuin se, että te osaatte puhua. Oletko kuullut kertomuksen Abrahamin jaloista vieraista? He tulivat hänen luokseen sanoen: Rauha. Hän vastasi: Rauha. Te olette vieraita ihmisiä. Abraham meni perheensä luo, palasi lihava vasikka mukanaan ja tarjosi sen heille sanoen: Ettekö söisi? Hän pelkäsi heitä, mutta he sanoivat: Älä pelkää. He antoivat hänelle ilosanoman viisaasta pojasta. Hänen vaimonsa juoksi huutaen paikalle, löi kasvoihinsa ja sanoi, vanha hedelmätön nainen. He vastasivat, niin sanoo sinun herrasi, hän on viisas tietävä.